Oma paikka kukkis mä valitin, kun mä olin haittanut renkaa. Siellä on takatummi hajalla. Nyt on taas syklokrospyörä alla. Mä en tiedä miten tästä ääni kuuluu. Antti Jussi on lomilla. Onneksi meillä on mukaan tänään Pirkanmaan kovin syklokross-kuski Aksel Rantanen. Tänään päiväagendana syklokross-treeni Akselin kanssa. Suomessa ei ole ihan liikaa syklokrossikisoja ja tuossa ekaskisassa ei mennyt niin hirveän hyvin. Mennään vähän reenaan. Jos sitten marraskuun loppuun mennessä oltais saatu hiottua ulkoa syklokross-pyörän päädä paremmaksi. Ollaan Tampereella. Joku saattaa tunnistaa paikan. Tosiaan syklokrossissa aika oleellista on toi rajojen hakeminen ja tiukoilla oleminen ja tekninen ajaminen. Ja onneksi Akseli tuli munkaan reenaamaan. Saadaan hyvä reeni. Pystyy vähän puskemaan toisia rajoille. Saa enemmän itsestä irti kuin joku kenenkaan harjoitusmielessä vähän kisailla sykloradalla. Ajatuksena on speksata oma rata tossa Tampereen kulmilla Peltolammin alueella. Ja mä kävin siellä vähän eilen speksaamassa. Kattelemassa, että minkälaista sieltä löytyy. Nyt lämmittelyksi ajellaan sinne ja jonkun verran höyletään siellä ja speksaillaan rataa. Saatanan kova siinä on. Ennen kuin päästään sitten itse reenin pariin. Treenin tavoitehan on siis syklokross-kisan omaisen radalla. Ennen kaikkea tekniikan harjoittelu paineen alla. Tehoja voi harjoitella aina tiellä ja muuten, mutta tolle lajin omasta tekniikkaa kovien vetojen aikana, niin sitä on vaikea muuta kuin tämän tyyppisellä reenillä harjoitella. Mennään tosta tonne yli. Sitten mennään tossa bussipysäkin kohdalta tuolta tien ylitte. Reenin tavoitteenahan on siis saada rata-aikaa, missä on mutkittelua, kiihdyttelyä, hiekkaa, nurmea, mahdollisesti vähän juoksua. Sitten juoksusta kanssa pyörän päälle hyppäämistä, vauhdista. Ja miten näitä muita syklocrossin omaisia taitoja nyt siinä kisasuorituksessa tarvitaan. Katsotaan myös, jos sieltä löytyisi joku este, että saataisiin vähän hyppyreeniäkin vauhdista. Mä vähän katsoin, että kyllä sieltä saattaisi löytyä. Aletaan lähestyä pelipaikkoja. Mikä on olotila? Eka kisa ei mennyt Akselille ihan putkeen, se näkyi tossa meidän eilisellä vlogilla. Tai en tiedä oliko edes edellinen, mutta yhdellä meidän aikaisella vlogilla. Mut nyt mennään hakemaan sitä tatsia. Toivottavasti ollaan valmiit taas. Tulee seuraavia koitoksia. Tähän videolle tulee materiaalia siis useammalta treenikerralta. Eli kun puteet ja keli vaihtuu, niin se tarkoittaa sitä, että täällä on käyty useamman kerran reenaille. Ja nyt näitä treenejä olisi tarkoitus tehdä tässä sitten useampana viikkona, kun näitä kisoja nyt on vaan enää 2 viikonloppuna tämän seuraavan kuukauden aikana. Tai sit vaan vedetään tästä vähän ylempää ja vedetään samaa. Vedetään tästä vaan, ei olekaan. Ylimääräiset kamat tänne vähän jemmaa vetojen ajaksi. Hanskat pois. Go time! 3, 2, 1, nyt! Se on kettocrossin päivä, paljon nousee penkis. Noe sen väliin pommasena GX-kisan merkiks. Älä anna periksi, jos veto on päällä. Säällä ei väliposket koristettu räällä. Sapu sininen väkirata, merkit hävi kohteena Käpälä mäki. Äsken ajettiin kilpaa, ei passikoida hiljaa. Jäi ruske rata, loput kato savun ilma. Laitonta crossi, ota elintila hattu, hötsä X paisu. Ja SP kaatu, VPCX muisto. Messis hengessä elää usein, kirjan mukaan rata rikoksia tehdään. Hämärä aika, peli meistolle hiipi. Kommando pipo alla siristele silmi. Järjestäjä, pilos päivystävä. Pitää huolen, ettei kypelit käpälyilemäs. Tämänkin konnistus pitää ilman jarruja silleen smoothisti. Ilman, että flomaa mut kovaa. Tää on laitonta gettocrossi. Laitonta crossi, mudassa on klossit. Ilman lupi ajelu kun Pandoran boksi. Kantaa kiittaka saa niin vaan tuu messi. Turha lähte pakkeenemaan. Tohonkin alkaa tulee. Ratamerkit nopee maahan. Kuskit yhdessä kassassa sekä kierroksella ahas. Ja se on ihan parasta, meno hitorapas tässä. Tuo kulutettu pakas loppu kohti odottelee selän takakin mokana. Siellä on jatkot ja etkot tulla kahvit teessol. Kisan kukku läpi käydä arvella missä on expo. Joku takapihalla taas pilaamassa nursi kyse kevät korjaa. Turha ottaa sit pulti. Puppu kiertää ringiis, tsekkaa se paine. Puff jiipassa aina vasemmalle. Pääsi vai vaan eri mutta samalla. Mulla oli varmaan mittari pois päältä taas jonkun aikaa. Puppu kiertää ringiis, tsekkaa se paine. Puff jiipassa aina vasemmalle. Pääsi vai vaan eri mutta samanlainen. Sormitesti lukee data paremmin kuin digilaite. Vamo! Mikä on sun aine? Liima valit, kun on rengas hommis joka tapauksessa. Irto ikkusi suri renkaas, ohjit yli ledusta. 5 bar, kettuta, mutta sen 4 sedusa. Viemes aina oma, syksy antaa parasta. Tuppa housut jalassa, kun kissa aamusarasta. Puhalta Itämereltä, armotonta palelta. Mut lämpee kun syke hakkaa. 200 ajattele vatasta. 4 rengasladissa, putkis ruopineen UGX päästadissa. Omin lupinessa ajelemas ilmakortti. Tää on underground motherfucking gettocrossi. Kaikki ei tapahtunut. Laitonta crossi, gettocrossi. Laitonta crossi, gettocrossi. Laitonta crossi, gettocrossi. Tää on laitonta gettocrossi. Ei.
Eihän mulla meni kenkä hajalle. Joo, eli lähti boa irti. Katsotaan, että saako sen tohon kiinni tohon kenkään takaisin. En tiedä, ei näytä rikkinäiseltä. Katsotaan mitä tapahtuu. Se voi olla, että on liian kova rengas. Lähti tolla ja otetaan vähän pois sieltä. No, ei oo enää kuin 4 jäljellä. Ei oo enää kuin 4. Toi jäi nyt mulla vähän vajaaksi, mutta sehän ei haittaa sinänsä tavariin. Joo, hyvä. Tämmösti muutenkin jostain treenitreä. Onko reeni? Taas mennään. Polvi, jotka on liikaa osumaan ja boakin saatiin takaisin paikalle. Tonnin töppyrä. Se on kettocrossin päivä, paljon nousee penkis. Noisen väliin pommasena GX-kissan merkiks. Älä anna periksi, jos veto on päällä. Säällä ei väliposket koristettu räällä. Saapu sininen väkirata, merkit hävi kohteena Käpälämäki. Äsken ajettiin kilpaa, ei passikoida hiljaa. Jäi ruskeranta, loput kato savun ilma. Laitonta crossi, ota elintila hattu, hötsä X paisu. Ja SP kaatu, VPCX muisto. Messis hengessä elää usein, kirjan mukaan ratarikoksia tehdään. Hämärä aika, peli meistä ole hiipi. Kommando pipo alla siristele silmi. Järjestäjä, pilos päivystävä. Pitää huolen, ettei kypelit käpälyilemäs. Ratamerkit nopee maahan, kuskit yhdessä kassassa sekä kierroksella aas. Ja se on ihan parast, meno hitorapas tässä. Tuo kulutettu pakas loppu kohti odottelee selän takakin mokanas. Koska kärki on tähänäkin, aina kierroksella. Kissa jälkemaalis yllä, femmo hieno jaaskeella. Kaamat menee niippuu, ei tarvi pääsy lippu. Pidä korvat auki johonkin, taas kissa info tippuu. Laitonta crossi, ketto crossi. Laitonta crossi, ketto crossi. Laitonta crossi, ketto crossi. Tää on laitonta ketto crossi. Laitonta crossi, mudassa on klossit. Ilman lupi ajelu kun Pandoran boksi. Kantaa ei kiittaka saa niin vaan tuu messi. Turha lähte pakenemaan, silloin jatkot ja etkot pulla kahvit teessol. Kisan kukku läpi käydä arvella, missä on expo. Joku takapihalla taas pilaamassa nursi, kyllä se kevät korjaa. Turha ottaa sit pulti. Cyclocrossitreenit siinä. Saatiin hyvät vedot vedettyä Akselin kanssa. Hieno paikka, hieno keli. Täällä tokalla kerralla kun tultiin tänne reenailemaan, niin sen verran oli level uppeja tässä toiminnassa. Akseli tuli autolla tohon parkkikselle ja toi näitä välineitä mukaan. Meillä on pikku pesuri ja harja, niin tässä pystyy vähän näyttää tätä harjaa tässä rantavedessä. Saa nää ison pois, sit pesurilla voi vielä vähän isompia ja sit sen jälkeen hiakkoja huuhtasta, niin pääsee tästä suoraan lähtee puhtaalla pyörällä. Shoutouttiin kyllä viime kerralla kun tultiin tästä ja oli ekstra mutaset vehkeet, niin käytiin tuossa Seven Bikesilla Tampereella putsaamassa ja saatiin siellä putsailtua pyörät puhtaaksi. Ei tarvinnut mennä kotiin ihan järkyttävän likaisella pelillä, mutta nyt näytetään vähän harjaa tässä rantavedessä tälle ja katsotaan, että onnistuuko isompia kurien ravistelut. Hyvin tää vaikuttaa tälleen pelaamaan. Saa isommat tällä harjalla tähän lampeen ja sitten Akselin pikkupesurilla nää lampivedet tästä vielä lopuksi. Toimiva ratkaisu. Hansakin pääsee pesuun. Näiden cyclocrossin mutavellireenien varjopuoli on kyllä tää kamojen välpäys. Kun pääsee kotiin, niin pääsee peseen pyörää kunnolla ja vaatteet menee pesuun, kengät menee pesuun. Kenkien pesusta tuli mieleen, katselin tuossa Samuli Vanin video. Siinä oli Helberillä ajatuksia, että miten kenkien pesu kannattaa tehdä. Mulla ei tosin ole valkoiset kengät, mutta mä silti koitan huolehtia niistä, koska hajuhaitta on ulkonäköhaittaakin ehkä vielä suurempi. Niin mä oon tyytynyt semmoiseen ratkaisuun, että kun mulla on 2 maastokengät, niin mä yleisesti ottaen pehen ne. Laitan ne aina reenin jälkeen likoamaan sit heti sinne johonkin ämpäriin vähän pesuaineen veteen. Ja sit mä niitä siinä annan illaikaan likoon ja sitten hinkkaan ne puhtaaksi siinä ja annan kuivua ja käytän seuraavan päivän toisia kenkiä, koska sit kun sinne jää niitä mutaa ja muuta mitä kaiken näköistä, ne alkaa haisemaan, kun ne alkaa kasvamaan hitiöt siellä kengissä. Niin sellainen pintapuolinen pesu, mitä se Helberi siellä miesti, niin ei mun mielestä ole ihan niin kuin pitkän päälle paras ratkaisu. Tietenkin jokainen tavallaan ja sillain, mutta mun vinkki on se, että pesee aina kunnolla kengät ihan niin kuin liottaen ja pesuaineella läpi kotasin, että sinne ei jää elämään mitään. Alkaa sitten ajan myötä haisemaan. Ja sitten mutavellikentän läpi puhtaan pyörän kanssa, ettei nyt tästä mutavellinurtsista heti tuu pyörä järkyttävän liikaisesti niin tuohon autolle ja sit siinä huuhtasee Akselin pesurilla. Tuli mieleen tosta Samuli Vanista eli Helberin Samulista, että onks tää nyt sitä gettocrossia. Tänään tuli parilta ihmiseltä palautetta, että mikä meidän agenda on.
Mutta kyllä kaikki lähti tästä ihan tyytyväisin kotiin, kun selitettiin, että me ollaan ihan tavoitteellisesti harjoittelemassa. No niin, eli järvihuhtelun jälkeen vielä rantahiekas pois tästä pyörästä, niin kelpaa mennä kotiin. Ei tarvi yksin sitten suihkussa, vanhalla kunnon pyöräsuihkulla, niin tähän niin isoa vaivaa, kun saa tästä isommat. Tähän alkaa olla jo aika pro-meininkiä tällainen treenailu. En tiedä, onks hirveän moni tehnyt vastaavaa treeniä, sanoin tuossa aikaisemmin, niin tää on aika työlästä kaikin puolin, että laittakaa kommentti alle, jos teillä on jotain hyviä syklospotteja, ihan missä vaan pääkaupunkiseudulla täällä Pirkanmaalla. Jakakaa ne vaikka tänne kommenttikenttään alle, että sieltä voi jengi käydä vähän ottaa inspiraatiota ja mahdollisia ideoita. Akselin suosituksista Pirkka vaniljapäärynä oli ihan hyvä palautusjuoma. Nyt lähdetään palauttelemaan, pyöritellään tästä Peltolammista himaa. Komea ilta-aurinko. Akselle kiitokset treenistä. Pääsee varmaan vähän lisää pesäsentä pyörää, vaikka ihan hyvä siitä tuli, hei. Ei usko, jos sen jälkeen miltä se näytti tossa vielä 10 minuuttia sitten. Tommonen on muuten testissä, jos hajoaa tuubi. Mukoffin bämmi, hain senkin Seveniltä. Se on tossa kiinni. Se väittää, että tuubirengaskin korjautuu, jos menee hajalle, mutta sanotaanko näin, että toivottavasti ei joudu kokeilemaan. Tietenkin unohdin tossa, kun Akselilla oli vielä autossa jalkapumppu, niin laittaa vähän lisää ilmaa. Pitää vähän hinkkaa sinne ilmaa. Pro-meininkiä. Laitetaan kotimatkalle ihan rasvakin tonne, niin ei nitise, kun oli huuhtassut pyörän tossa. Tajusin just, että kello alkaa lähentelee 6 ja lähdin tossa 1 jälkeen kotoa. No, ajoaikaa ei ois 3 tuntia, mutta kaikkeen muuhun välppäykseen. Tossa menee kyllä ihan reilusti aikaa. Tänään kun oli noita erinäisiä ongelmia, ekon vedon jälkeen piti käydä vähän Akseli vaihteet säätämässä. Mulla irtos boa, sekin oli outo. Napsautin vasta siihen takaisin ja uutta vetoa putkeen. Vähän polvi meinas ottaa osumaan, mutta se ei siitä tärähdyksen jälkeen ei haitannut. Toi ratahan oli sinne 2 kilsaa, paljon mutkaa, 2 juoksua, hiekkaa, rantaa, mutkaa. Kaikki vedot meni siihen 7.20 ja 7.45 väliin, eli niitä kun vedettiin 6, niin sehän alkaa olla jo niinku, kun ne siitä laittaa yhteen, niin melkein kisa verran ajoa. Sykkikin saatiin hyvin ylös, mulla taisi olla 180 lähennellä sykkeet vedoissa ja saatiin kyllä tuntumaan taas. Nyt tuntui, että noi kierrosajatkin meinas vähän niinku olla laskuun päin, eli tatsia voisi alkaa löytymään pikkuhiljaa. Varmaan tässä vielä muutama tämmönen reeni saadaan tehtyä ennen SM marraskuun 18 päivää ja maks 17. Jompikompi siinä viikonloppuna. Ja ei muuta. Alkaa olla vähän viileä. Garmini näyttää 1,5 astetta. Mä rullaan himaan syömään, palautumaan. Ja Nysse fotobombaa. Shoutout Nysse.